Moikka moi! Moikka moi! Nyt herättiin Oulusta ja tänään tuleekin pari kilometriä. Nimittäin me lähdetään tänään ajamaan Lappia kohden ja matkan varrella käydään ainakin Oulun, Tornion, Kemin ja Li. Ja Liin, joku paikka, semmonen vaikka, sielläkin on käppi. Sinnekin pitää meidän käydä. Niin tänään tämmönen päivä, että ajetaan vaan monen käppiste ohi ja jokaisessa paikassa ollaan ehkä 5 minuuttia ja jatketaan matkaa kohti Lappia. Tänään niinku kruisailla. Vitsi siistiä, en oo ikinä käynyt Lapissa niinku tälle kesällä. Ja ota innolla sitä. Haluan nähdä poroja. Joo. Ja Suomen kesä on tälle poroja. Joo, tulee totta, se ei tuu auto eteen. Ja Suomen kesä on kerrankin puolellamme, siellä on ihana auringonpaiste. No niin. Jälleen kerran Apple Maps teki töppöset. Kyllä, kyllä. Vajettiin varmaan 3 rinkulaa ympäri tätä Oulun keskustaa. Ja sitten se pääkatu, mihin jokainen reitti aina opasti tulee, niin se oli niinku remontissa kokonaan. Siellä oli kuoppa. Niin nyt me vaihdettiin Google Mapsia ja vihdoinkin löydettiin tää Oulun toimisto. Siellä on Gap Oulu ja nyt me lähdetään kohti Auki Pudasta. No ikinä käynyt. Ei hajuakaan minkälainen mesta. Ja me saatiin just tietää, että se joku paikka mihin me mennään ei olekaan Li, vaan Li. Mitkäs laitettu Google Mapsiin taas, että Li. Me ollaan jossain Venäjällä. Jossain Liet, mihinkäs olis Liettuan tai jonnekin olis laittanut meille. Joo. Tää nyt mennään syömään ja jatketaan sitten matkaa. Liha. Saavuimme Haukiputaalle. Haukiputaalle. Ja tuolla taustalla on Gap. Yläkerrassa. Kyllä, yläkerta Gap. Kyllä. Ihaa, nyt ollaan matkalla Iihin eli Liihin eli Iihin. En ole ikinä semmoista paikastakaan kuullut, mutta äsken oli semmoinen liikennemerkki, että kohta on semmoinen tulossa. Kyllä, äsken oltiin Haukiputaalla. Pölähettiin Haukiputaalla nopeasti siellä toimistolla ja nyt tosissaan jätetään matka. Lifehack. Hesen grillimausta ruokaa. Kyllä, toimii aina. Mulla on aina koulussakin mukana noita grillimausta. Testissä Fish Eye, nyt on vähän laajempi. Nyt ollaan ehkä Suomen hienoin nimisimmässä kaupungissa ikinä. Nimittäin Iissä. Iissä. Iik. Siellä on taustalla Gap Autokoulu Iik. Iik Autokoulu. Niin. Missä asut? Mä asun Iissä. Tää on piste Iin päälle. Gap Autokoulu. Siihen vedän rajan. Halleluja. Siellä on salaisuudet. Tuulivoimaloita. Tuulivoimaloita. Kyllä. Nyt ollaan menossa pohjoiseen päin. Seuraavaksi on matkakohteena Kemi. Kemi. Eikös Kemi ole joku joki? Kemi joki. Kyllä mä aikasin. Nice. Noho niin. Nyt ollaan saavuttu Kemiin ja... Ja kattokaa mikä siellä taas komeilee. No totta kai. Gap Autokoulu. Taas oli vähän vaikeuksia löytettää, mutta... Voittoon tultiin. Apple Maps taas näytti 2 katukorttelia tuonne. Apple Maps ei kyllä nyt ollut ihan meidän puolella näinä päivinä, mutta... Sitten laitettiin Google Maps, niin se neuvoi suoraan tähän. Kyllä, Google Maps on se, että kattokaa myös siinäkin. On se sellainen. Tästä vielä on jäljellä meillä Kemin maa, sitten Tornio ja sitten lähdetään lopuksi yöpymään Rovaniemeen. Joo, nyt ollaan täällä Kemin Gapin toimipisteellä ja tää on muuten kans aika iso. Ja kattokaa, nyt näkyy taas hienosti toimisto. Ja täällä on mun favorite part, aina tätä toimistoa. Tää autosimulaattori, mutta mä en oo vielä ikinä päässyt testaamaan, että ehkä jossakin kaupungissa pääsee vielä testaamaan. What up? Nyt saavuttiin Keminmaan Gap Autokoululle. Ja on... On kyllä pieni paikka, mutta silti täällä on Gap Autokoulu. On pieni paikka, mutta tännekin paistaa vaan aurinko. Niin. Saa vähän niinku kiinni tuo mesta, mutta... Sun is shining and so are you. Sitä. Moikka moi! Saavuttiin juuri Tornioon. Ja tänne tulee tämän viikon tablettikilpailun voittaja. Kyllä. Ja me annetaan hänelle palkinto. Jäännän äärellä, kuka on se onnekas voittaja. Se Joo. saapuu tuonne Gapin toimistoon, mikä tuolla lymyileekin. Tääkin kaupunki on kyllä yksi työmaa. Tää niinku tämmönen työmaa. Nyt kun ollaan Tornio eksytty, niin tultiin tietenkin Dutsonit Activity Parkkiin. Todellakin, tää on kultainen mesta.
Tää nimittäin avattiin tässä vasta pari kuukautta sitten. Alle kuukausi sitten. Joo. Ja nyt me tultiin korkkaamaan tää. Kyllä, vitsi. Tää on Lapin kulan vanhaa tehtaisen tehtävästä. Joo, tää on vitsi iso. Että nyt tsekkaillaan mitä Niko ja Santtu osaa tehdä tuolla lapsien joo. Seassa. Santtu osaa pari temppua kyllä. Katsotaan. Katsotaan. Näette kohta. Erilainen kuin se seini on. Oh. Vähän isompi. Isompi ja bigger, better, stronger. To the bone. Tällainen gap ja tämmönen dab täällä Torniossa. Ja nyt jatketaan meidän grillille. Kyllä. Sami Hedberg on käynyt siellä. Joo, siinä Grillit Huurussa ohjelmassa Sami Hedberg kävi siellä ja valitsi sen parhaaksi grilliksi täällä. Sinne matka myös. Yes. Innolla odotan. Nam nam. Nyt on testissä Meerin grilli. Santeri tilas Sami Hedbergin kaurahannakseni ja mä otin tällasen. Välipala. Kyllä, välipala. Niin, nyt on yö nukuttu Rovaniemellä ja me herättiin tämmöisestä joulupukin paikasta. Lahjoja. Kyllä, nyt on aikainen joulu tullut. Ollaan tosiaan joulupukkia. Löydettiin napapiiri. Löydettiin pohjainen napapiiri ja hypättiin sen yli. Oi. Joulua on taas. Enää puuttuu joulupuuro. Tässä on siis pohjoinen napapiiri. Ja siis se on se, mikä näkyy kartassa, se ylin jättiviiva. Täällä on paljon turisteja ja turistit on maksanut omaisuuksia siitä, että ne näkee tämän valkoisen viivan maassa. Kyllä. Vaikka napapiiri oikeasti ei ole tässä kohtaa. Ja ne on leitänyt Kiinasta asti katsomaan. Niin. Tämä viiva, mikä piirtyy. Tässä on suuri huijaus paljon. Kyllä. On meillä tapa saada rahaa. Mäkin piirrän viivan maahan ja sitten tähän tulee turisteja. Joo. Hyvin. Minä se vielä lukee. Napapiiri. Arctic Circle. Napapiiri on vyöhyke, jonka pohjoispuolella aurinko paistaa kesäisin yhtäjaksoisesti vähintään yhden vuorokauden. Vastaavasti talvella aurinko ei nouse vähintään yhden vuorokauden. Niin, kato, tossa on se. Tuolla ollaan, se on aika tarkka viiva. Ollaan tuossa. No, aika tarkka. Puolet tuossa tarkalle on Rovaniemi.